Yes. Eli lähdetään kasaamaan sitten toi Advanced Elements kajakki. Mä oon tätä tehnyt jo muutaman kerran. Eli ensinnäkin ehkä se helpoin. Aloitetaan tosta melasta. Se on ihan sekunnin homma, mutta tää on tosi kätevä. Mene pienen tilan. Eli 1, 2, 3. Jees, ja tää on valmis. Sitten pelastusliivi, vesipullo. Ei muuta oikein tarvi. Tässä on kajakki. Se lauko on suht iso. Mulla mahtuu tähän aukkopeite. Sitten pumppu on tossa. Tämä on se istuin. Tässä on pumpun putki plus liittimet. Jalkatuki. Ja sitten se kajakki itse. Ja tämän kasamisen ei mene oikeasti kuin joku vartti. Eka kerta vähän vaikeampi aina. Pitää tutustua. Mut sit kun sen oppi, niin se on oikeasti tosi nopea homma. Joo. Eli tässä se nyt on. Tää on kajakin etuosa. Tää on se takaosa. Ja tässä on nyt 3 pääventtiiliä. Eli yksi on tässä. Toinen on tossa sisällä. Ja 3 on tossa pohjalla. Ja sitten on noita pienempiä venttiiliä. Mutta aloitetaan tästä ensimmäisestä. Tässä pumpussa on kätevästi sekä inflate eli täyttäminen että deflate eli tyhjennys optio. Ja sitten otetaan sopiva liitin. Tämä. Ja lähdetään, avataan se venttiili, se on nyt auki. Ja lähdetään sitten pumppaamaan. Ja tää ensimmäisenä aina pumpataan tää iso venttiili tossa takana ja noin 15 kertaa. Ettei se tule ihan täyteen. Viisitoista 20. Yes. Tää on nyt jonkin verran täynnä, ei kokonaan, eikä tarvi olla alussa. Sitten mä yleensä avaan tän. Otetaan toi metallikalkki ja laitetaan se kätevästi tähän. Tää pitää ton kannen ylhäällä ja säilyttää se kajakin muoto. Yes. Sitten siirretään tähän venttiin. Ja pumpataan noin 30 kertaa. Tai ei sitäkään, noin 2. Niin. Joo. Ja sitten otetaan toi ja pumpataan tää loppuun. Tai täytetään. Tässä välissä. Tarkistaa.
kaikki osat. Ja niin kuin näkyy, tää rupee pikkuhiljaa jo näyttää kajakilla. Yes. Sitten työnnetään tämä tohon. Mä laitan nää kiinni sitten myöhemmin. Sitten pohja. Kajakin pohja täytetään erikseen. Tässä on oma liitin sitä varten. Näin. Yes. Tää on nyt auki. Ihan sit. Pitää suoristaa. Jes näin. Tää on tehty. Sitten periaatteessa tää on täynnä ja tää jo pysyy vedessä tosi hyvin, mutta tässä kajakissa on vielä tommoset kannen nostimet, eli tommoset pienet ventiilit, jotka nostaa ton kannen ylös, jotta vesi valuu paremmin pois. Ja laitetaan taas se sama liitin, jolla täytettiin ensimmäisen. Ja ihan muutama pumpaus. Ja tää on nostettu. Sama juttu tässä. Avataan tämä. Laitetaan 1, 2 ja se riittää. Sitten aha. Uusi yritys. Noniin. Ja nyt tää on kiinni ja sit vedetään pois. Sitten on nämä
Tässä on sitten toi kätevä loop, mitä voidaan laittaa kiinni. Tässä on sitten sama takakanne. Yksi. Yes. Periaatteessa tää on nyt melkein valmis. Eli vapaaehtoisesti voit täyttää tämän tyynyn, että jos ei ole isompaa tavaraa, niin tää täytetään, laitetaan tonne sisään. Et sit se ikään kuin tukee tätä selkää. Sitten on tää istuin, tää on tosi mukava. Eli ei muuta kuin kiinnitys tässä, yksi. Kiinnitys tähän. 2. Ja jos siltä tuntuu, että tarvitsee enemmän pehmustetta tai selän tukea, niin sen voi aina vähän pumpata täyttä ilmalla laittaa kiinni. Nyt tässä on vähän sitä ilmaa. Joo. Ja tää on valmis. Eli tässä on nyt vielä tuo jalkatuki, mutta kun mä oon sen verran pitkä, mä en sitä käytä. Mutta se kiinnitetään tähän, että tähän saa sitten jalat tuettua, että on mukavampi menoa. Mutta tää on nyt valmis. Ja nämä toki kiinni. Se toinen tässä. Yes. Noniin. Sitten loput kamat mä kerään tähän laukkuun ja vien auton ja tää on valmis.